olkaa niin kilttejä, kun tässä on siis syntymäpäiviä, hääpäiviä, kaikkia tässä välissä. Olkaa niin kilttejä. Älkääkä ostako meille miehille lahjaksi mitään Body Shopista. Eikä tää ole mikään sellainen, kyllähän sanoo vaan, ei! Kun ei me niitä käytetä. Kerran, 2, saunassa teidän seurassa, kun on ihan pakko. Sen jälkeen me toivotaan, että heitetään se tuote pois ja toivotaan, että unohtaisitte koko asian. Ja sitten hyvät herrat, 2 viikkoa lahjaannon jälkeen, kun teidän elämänne valittu tulee teiltä kysymään, että missä se hänen ostamansa Karviasmaria shampoo on. Niin siinä on ihan väärä paikka valehdella. Ei kannata sanoa, että kuule, loppu jo. Ai, tykkäsitkö? Joo, hiukset on tosi hyvässä kunnossa nykyään. Helvetin hämäävää, kuinka paljon mä muuten puhun tässä showssa niin hiustenhoitotuotteista. Niin, virhe! Kaikki tietää, mitä tapahtuu heti seuraavana arkipäivänä. Hän tulee semmoisen vihreän ruskean rapitseman paperipussin kanssa ja sanoo, kun sä niin tykkäsit siitä Karviasmarin shampoosta, niin tässä on sulle uutta. Se on Rauduskoimun lehdistä uutettua kosteusvoidetta. Voit sitten laittaa, kun menette poikien kanssa saunomaan sinne erämajalle. Naiset, hei. Antakaa puulaakin joukkueen tai metsästysporukan saunailta keskellä metsää talvella Lapissa. -35 astetta pakkasta. On vietetty koko päivä juomalla raakaa viinaa suoraan pullosta ja teurastamalla pieniä pörrösiä söpöjä eläimiä. Sen jälkeen mennään istumaan 4 tuntia 120-asteiseen saunaan. Istutaan siellä ja puhutaan naisista, nastarenkaista, talvisodasta, jääkiekosta. Hakataan itteemme selkää lehdettömillä vihdoilla ja pienillä retkikirveillä.